Kun suurvalta Ruotsin ensimmäinen siirtomaaretkikunta purjehti Delawarejoelle, oli laivoissa ruotsalaisten lisäksi Suomesta värvättyä väkeä sekä Värmlannin metsistä kiinni saatuja suomalaisten uudisasukkaiden jälkeläisiä. Askaisissa syntynyt amiraali Klaus Fleming oli uuden Ruotsin kauppakomppanian kantava voima. Uuteen Ruotsiin tuli väkeä varsinkin Pohjanmaan ruotsinkielisistä rannikkopitäjistä, Korsholmasta, Vöyriltä, Kruunupyystä ja Oravaisista. Siirtokunnan kuvernöörinä toimi yhteen aikaan korsholmalainen majuri Johan Printz. Mutta oliko ensimmäisten joukossa saapunut Peter Rambo suomalainen? There are Finnish blood in every Rambo because the first woman to bear the Rambo name is Britta Matsdottir from Vasa, Finland, and Peter Rambo married her. Now, I'm not a genealogist, and I'm quite proud to be claimed by both nations, and I'm not going to argue with either one. But I know it is factually correct to say that we are Swedes and Finns because of Britta Matsdottir's role. Delawareen 1600-luvulla muuttaneiden suomalaisten tunnetuin jälkeläinen lienee John Morton, joka äänellään ratkaisi Yhdysvaltain itsenäisyysjulistuksen vuonna 1776. Yhdysvaltojen sisällissodassa taisteli jo toistasataa suomalaista. Rambojen ja hurjien määrä kasvoi 1800-luvun lopun suuren siirtolaisaallon myötä. Pohjois-Amerikan kalmistot kätkevät monta värikästä elämäntarinaa, joiden juuret ovat Pohjanmaalla ja muualla Suomessa.